Terve, terve! Tässä on Korreli taas pitkästä aikaa. Nyt tulee uusi Adventure Quest Words-video, koska tuli uusi klassi viime yönä, voisin sanoa näin. Klassin nimi on Abyssal Angel, ja valitettavasti minä en saanut sitä memberi-versiota, eli memberi-versiota. Täällä oli memberi-versio viime yönä, mutta minä en ostanut sitä. Tai oikeastaan minä taisin avata tämän kaupan liian myöhään. Minä katsoin tähän kauppaan aika myöhään sitten, ja siellä oli se versio vielä, mutta sitten kun minä huomasin, että minä voin ostaa sitä, vaikka minä painoin tuosta osta, niin mä relokkasin, kun se ei tapahtunut mitään, ja sitten kävi niin, että se ei ollut siellä siis enää. Se klassi. Ja harmittaa nyt, että meni 2000 AC nyt tähän klassiin sitten. Tavallaan joudun käyttämään sen takia, että saisin videomateriaalia lähinnä. Koska minä, jos mä jostain tykkään tehdä oikeasti videoita, niin ne on tietysti klasseista aina. Ne on mun suosikkeja, niin omasta mielestäni PvP on kans suosikkeja, mutta sitten niihin tarvitaan vähän niinku... No. Reilua peliä. Ja joo, tosiaankin. Tässä videossa esittelen tosiaankin tätä Abyssal Angel Classia. Mä viime yönä tän kehitin rank 10, käytin boosteja tietysti ja Armor of Avea ja tupla sitä boostia, sitä tupla class points ja ei sinne muuta sitten tietenkään ollut boostina apuna. Sitten sen jälkeen testasin tätä classia. Ihan on niin boosti loppunut. Sitten testasin tätä klassia, että se on ihan tämä ok. Testasin sitä siis tuolla piraatispaikassa sekä sitten täällä, mikä tämä paikka nyt onkaan, leirissä. On yksi lavadrakoni, kun se nyt oli, niin siihen testasin. Ja soolaaminen kesti aika kauan. Omasta mielestäni. Ainakin näillä enhancementseillä, mitkä minulla ovat. Mutta mennään niihin kohta. Piraattikapteenin tappaminen, vaikka se on kyllä kuollut jo. Mutta sen kukistaminen oli vähän nopeampaa, mutta tietysti oli helpompi sitten tappaa, kukistaa. Mutta okei, sitten tästä sitten näihin itse klassiin skilleihin mennään juuri ja statseihin, mitkä minulla on. Mutta sitä ennen mennään piratispaikkaan, aloitetaan sieltä, josta siirryn sitten layeriin. Miten se kuuluu ääntää englanniksi sitten? Tästä klassista sen verran, että tämä on aika uniikki omasta mielestäni. Tässä on uniikit nämä skillikuvakkeet ja sitten hienot tämmöiset uniikit animaatiot skilleissä sekä ensimmäinen skilli eli autoattakki, joka nyt ei varsinaisesti ole autoattakki, tai no on, se ei kuluta manaa, mutta miksi sitä haluaa kutsua? Se on aika kaukana perus autoattakista. Mutta aloitetaan enhancementseistä. Eli mulla on tosiaankin tuo Full Wizard. Käsittääkseni juu kyllä, Wizard on siinä ja sitten vielä siinä. Tähän suositeltiin myös Spellbreaker enhancementseja, minä en nyt laittanut niitä. Koin Wizardit ehkä, en tiedä onko paremmat, mutta damagin puolesta taitaa Wizard olla parempi, jos en ole väärin ymmärtänyt. Ainakin tähän spellpoweriin. Ja sitten... Niin statsit ovat tosiaankin tämän näköiset. Eli ne on nyt merkitystä, että riippuu ihan aseesta tää damagirange ja statsit on nyt tämän näköiset. Koska on Full Wizard, käyttäkö tiimistä mitä haluaa. Käyttäkää vaikka Lucky, Wizard, Spellbreaker ja se on ihan... Oma mielipide. Mitkä on jonkun mielestä hyviä ja mitkä ei. Ja
mihin jotkut tykästyy eri noihin enhancementseihin. Mä en nyt alkanut etsiä mitään hienoa sellaista yhdistelmää, mikä olisi hyvä, vaan käytin suoraan vaan Wizardia sitten, koska mulla on näissä esineissä oli valmiiksi Wizardit, mitkä mulla nyt on, niin mitä mä nyt alan muuttamaan, koska mulla on muutenkin tilaa repusta lopussa ja mä tarviin kuitenkin näitä enhancementseja sitten vielä tälle, mikäs kyllä siis se onkaan, Arcane Darkcasterille. Anyways, mennään ensimmäisen skilliin, autoattackiin, niin sanotusti autoattackiin. Eli tää on sitten erikoinen tämä skilli, että tää tekee damagea 3 viholliseen. Näytän se nyt heti ensimmäisenä tässä. Mutta sitä ennen myös niin. Tää autoattackin damage tietysti yleensäkin, koska tää autoattacki, niin se riippuu siitä spell powerista. Eli sen takia toi tää on aika tärkeä tässä. Ja siinä lukee tosiaankin voi iskeä 3 viholliseen kerralla ja jokainen noista jokainen osuma aiheuttaa sitten tämmösen pienen dotin, joka stakkaa 6 ja ne dotit kestää 3 sekuntia. Eli kannattaa spämmiä ykköstä, mutta se ykkönen tosiaankin tämmönen. Noin, siinä osuu 3. Siinä sitten. Ja sitten toinen skilli on, lukee fysiikaan, mutta tosiaankin mitä se tekee tästä luen nyt tällä ei suomeksi vähän niinku. Jos sulla on, siis antaa sulle ton vantage pointin ja sitten nostaa osumatarkkuutta ja dodgea, miksi tää nyt käännetään suomeksi. En mä sitä yleensä ole koskaan kääntänyt, koska se on pelaajat ymmärtää se joka tapauksessa, koska ne on tottunut näihin englanninkielisiin sanoihin. Mä uskon, että aika moni käyttää pelissä dodge-sanaa mieluummin kuin sitä suomenkielistä käännöstä, mitä se nyt olikaan, estää jotain, en muista tarkkaan mitä se tarkoitti, mutta jos sanotaan tällä englanniksi sitten tällä hit chance dodgea 15% 6 sekunnin ajaksi, ja sitten se keskittää sun hyökkäyksen vaan yhteen viholliseen. Ja sen seurauksena se nostaa ensimmäisen skillin tai tuon autoatakin dottia 50%. Eli se damage nousee siis 50% tuossa ensimmäisessä skillissä. Autoatakissa siis. Tarkoitin. Tämähän on siis ensimmäinen skilli oikeasti. Okei, sitten on tämä seuraava skilli. Se taas osuu 4 viholliseen. Tekee Moderated damagea. Moderated strong damage. Ja sitten se laittaa vihollisen acastin. Ja stunnaa ne 3 sekunniksi. Mutta vain jos vihollisella on tämä vantage point. Tai oikeastaan se vantage point tulee kyllä sulle itselle, sulle ukolle. Mutta jos sulla on siis vantage point, mä miten sanotaan, niin sitten. Jos sulla ei ole vantage pointia, niin sitten se vaan laskee vihollisten heistiä 20% ja maksimoi sun heistis 8 sekunniksi. En sitten tiedä kuinka paljon se on, onko se 100% vai paljon se on. En tiedä. Mutta sitten seuraava skilli, niin tää tosiaankin on, mitä se tekee, mä en ole ihan tarkkaan kattonut mitä se tekee. Joo. Sen antaa aika ison hotin itsees, eli healing over time. Ja sitten se tuplaa mun ukkelini kestävyyden siksi ajaksi. Eli se se lukee 10 sekunniksi. Joo, eli se tarkoittaa varmaan sitä, että se tuplaa mun healthin tai jotain tällaista, mä en ole ihan varma siitä. Kyllä se näkyy tuossa, kun healthit tuplaantuu sitten, kun tätä käyttää. Mutta sä et voi käyttää Sinned Arrowia, mikä tulee tästä skillistä. Eli mä en nyt ole ihan varma siitä, mutta täytyy testata itsekin tää, että
Niin se on toi jo se sinet arrow ei toimi, eli se tarkoittaa tätä dottia. Se ei toimi silloin. Mutta se iskee kyllä kolmeen viholliseen. Nyt sekin selvisi mulle. Okei, ja sitten viimeinen skilli. Se taas nostaa damagea 20, ei kun nostaa kestävyyttä, ukon kestävyyttä, damage resistancea, niin 25% 8 sekunnin ajaksi. Ja sen lisäksi se nostaa mun osuma critical mahdollisuuttani 25% 6 sekunniksi. Eli ne oli siinä oikeastaan ne skillit sitten. Mutta sitten, että missä järjestyksessä näitä pitäisi käyttää, niin mulla nyt ei varsinaisesti ole mitään tiettyä järjestystä, koska tarpeen mukaan oikeastaan. Näitä kyllä mulla on tietty järjestys aina, mutta se on vähän niinku hankala sitten, että jos sitä niinku farmaamiseen mennään, niin farmaamiseen mulla nyt on sellainen järjestys, että aloittaa nyt tästä tietysti ja ensimmäisenä. Ja jos haluaa tappaa niitä useampaa vihollista, niin ehkä skippaa sitten tämän kokonaan. Tai käyttää tätä, jonka jälkeen käyttää sitten tätä. Mutta ehkä se kannattaa niinku aloittaa tästä, jonka jälkeen sitten mennään tänne viimeiseen. Sitten siitä mennään tähän ja sitten mennään tähän. Tätä tarpeen mukaan sitten ja jos oikeasti tarvii. Siinä täytyy sitten jossain vaiheessa kerätä manaa, koska mana loppuu tältä klassilta mun mielestä aika nopeasti. No, tää lähdetään nyt testaamaan. Eli aloitetaan nyt tästä autoatakista sitten tämä ja tämä. En tiedä, onko tuo järkevä järjestys. Jokainen käyttää missä järjestyksessä haluaa. Saattaa se tietysti olla ehkä parempi. Odottakaa se nytten. If not in place, joo. Jos mä skippaan kuitenkin kokonaan tämän sitten, tämän toisen skillin. Joo, mä skippasin tämän toisen. Mun mielestä ehkä parempi skipata tää toinen, koska sä keskityt useampaan viholliseen. Vaikka se antaa, tekeekin 4 vihollisen damagea tämä. Tekeekö tää muuten 4 vihollisen damagea, jos ei oo? Ja se tekee joka tapauksessa. Maksimissa. Eli joo, mä skippaisin tämän. Ko farmaa. Mutta tehkää ihmiset miten haluatte. Okei, se on ehkä testattu nyt vielä viimeisen kerran tapaan nämä. Autoattaakki, vitonen, kolmonen. No, se kuoli. Jos olisi käyttänyt kakkosta, niin ehkä olisi kuollut tuo viimeinenkin. Ehkä. Huom, ehkä. All right. Sitten mennään tänne bossiin, tähän helpompaan bossiin. Ja järjestys, mikä tässä nyt olisi. No, autoattaakki tietysti aina, mutta sitten kun tässä keskitytään yhteen viholliseen, mä käyttäisin kakkosta. Ja mahdollisesti skippaisin tämän kolmosen. Se riippuu tietysti, että jos tulee mana-ongelmia, niin sitten täytyy kerätä manaa tai käyttää jotain skilliä vähemmän. Ihan vihjeenä vain. Ja no, katsotaan nyt näin. Mä teen tämän autoatakin, menen vaikka vitoseen. Sitten kakkonen ja sitten kolmonen. Tai kolmosta nyt ei olisi tarvinnut välttämättä. Hetkonen. Tai jos aloittaa vaikka niin kolmosesta ja sitten menee kakkoseen. Sekin tietysti käy. Kolmonen. Sitten healttia välillä. Kuten näette, mun healttini tulee noin paljon. Mulla on tuplautunut healtti tän ajaksi. Ja käytän ehkä vähän holtittomasti näitä skillejä nyt, mutta mitä väliä. Tässä tää on helppo bossi.
Täytyy kerätä kohta manaa. Joo, tän takia mulla tää skillijärjestys, mulla ei varsinaista skillijärjestystä nyt oikeesti oo tän takia, koska tässä loppuu manaa sit jos sä alat oikeesti käyttää niitä skillejä koko ajan. Että tää sais vähän niinku balansoida niin sanotusti tätä klassia, koska mana loppuu aika nopeasti. Ja sen takia mä mietin, että mihin tää klassi oikeastaan sopii. Hienot animaatiot, uniikki autoatakki, uniikit noi ikonit, mutta tai kuvakkeet. Mutta sitten tää klassi itsessään, niin sitä miettii, että onko tää 2000 aseen arvoinen edes. Mutta tää toisaalta menee rareeksi. Mutta tota sitten, kun mä käytän tätä klassia todennäköisesti en tule kauheasti käyttämään tulevaisuudessa, ellei tähän tehdä jotain buffeja sitten, koska tää nyt ei ikään kauhean kummonen klassi ole omasta mielestäni. Koska animaatiot ja ikonit ja autoatakki nyt ei tee klassia. Paitsi jos haluaa tietysti, jos on niin sellainen laiska ihminen, ketä haluaa farmata tällä klassilla, niin spämmii vaan autoatakkeja ja sitten healthingia välillä, niin tietysti sillä lailla, mutta okei. Mana-aika lopussa. Se oli soolottu. Meni liian kauan tällä klassilla omasta mielestäni. Mennään lairiin, siellä menee vielä kauemmin sen lohikäärmeen kanssa. Ja siinä joutuu jättämään pois jotain skillejä, koska mä kuolen muuten siellä. Koska se tekee aika paljon damagea toi bossi. Toi on yksi lava dragon. Ja minkä skillin mä etin pois viimeksi, mä testasin, niin olisikohan se ollut tuo, se taisi olla tämä juu, tämä kolmonen. Mä etin sen pois kokonaan. En kokenut sitä tarpeelliseksi, jos haluaa selvitä. Koska mä haluan, että mana ei lopu. Ja se kyllä tulee loppumaan varmaan, tai melkein loppumaan ainakin, mutta täytyy säästää manaa kuitenkin. Okei, aloitan siis vitosesta, menen kakkoseen. Jätän nyt kolmosen pois kokonaan. Ei, odottakaa nytten, ei. Se oli varmaankin kakkonen, minkä mä jätin pois muuten. Joo, kakkosen mä jätin pois ja kolmosta mä käytin, koska mä halusin tota heistiä healthin takia. Eli joo, kakkosen mä jätin pois. Kumpi kuluttaa enemmän mana? No tämä, mutta ihan sama. Koska healthia tarvitaan tämän bossin kanssa varmasti. Toisaalta tästä tulee hitaampaa tästä tappamisesta, mutta toisaalta ei ainakaan lopu mana. Toi, tosta noin. En käytänyt tätä vielä, tätä tai sitten käytän tätä kakkosta kuitenkin. Helttiä ei tarvita vielä. Okei. Okay. Tähän on tässä on tullut siihen lopputulokseen, että käyttää niitä skillejä, mitkä tuntuu, no siis, miten se sanois, käyttää niitä skillejä, mitä haluaa, koska ei siinä niin merkitystä ole. Ei tällä klassilla oikeasti voi niinku, tässä ei ole mitään syystä loogista järjestystä, koska tässä loppuu mana, ja sä alat käyttämään koko ajan kaikkia. Sun täytyy välillä himmata, ei tästä tuu muuten mitään tämän klassin kanssa. Ja että mä odotan, että tähän buffia. Tähän todennäköisesti ei varmaan tuu mitään buffia, kun tää on kai hyvä. Mä en muista vaan osaa käyttää tätä klassia tai mulla on väärät enhancementsit. Ties muuta sellaista, mutta mutta jos katsotaan, mä voin näyttää. Mä nyt tässä alan käyttää jokaista skilliä ihan holtittomasti. Mä täällä joo, tosta käyttää nyt kolmosta. Tossa on taas nelonen, käytetään tota. No sitä mä tarvitsinkin, käytetään kakkosta taas. Juu. Nyt mä voin käyttää viimeistä. No niin, mana loppukin melkein sitten jo. Mutta kyllä sitä takas tulee. Mutta kun sitä pitäisi säästää noihin muihinkin skilleihin sitten, kun pelkästään siihen yhteen tähän kakkoseen. Ja heti kun tulee manaa takas, sitten täytyy käyttää jotain skillejä melkein olla sillä lailla, että joo.
mutta ei, kun pitäis säästää sitä manaa. Kyllä se suht nopeasti tulee takas. Mutta silti, kun tulee niitä semmoisia tilanteita, kun oikeesti niin kun meinaa kuolla. Niin sitten kun sitä manaa joo, niin mitä sitten tehdään? Kuollaan. Mä mieluummin aloittaisin tästä kolmosesta ja sitten kakkosen, jos mennään niinku bosseihin. Jos niinku haluaa tota heistiä. Maksimoida heistinsä. Koska mä en usko, että tähän stunnaaminen on kauhean hyödyllistä. Tähän bossiin, eli farmaamisessa varmaan kakkosesta kolmoseen, jos haluaa käyttää kakkosta ja sitten tota ja sitten tota bosseilla niin kolmosesta kakkoseen vaikka sitten. Toi iskee kyllä aika kova. Se antaa muuten täydet healthit varmaan tossa sitten kun se aika loppuu, mä luulisin. Vähän ainakin tuntuu siltä nytte. Off. Ei tässä nyt kauhean kauan mennyt, ei vaan kyllä tässä liian kauan on mennyt niinku soloomiseen, että en sano, että on sooloklassi, en sano, että on mikään paras farmausklassikään. No, muuten vaan uniikki klassi muuten. Ei täällä mitään ihmeellistä tarjoa sillä lailla, mutta tosiaan ton hienon autoatakin. Niin sanotusti autoatakin. Tällä ei pääse menemään tonne, kun Jaane kuoli jo. Anyways. Joo. Tän video joo tosiaankin, mä en sano tästä klassista enempää, mä oon kertonut tästä kaiken tarpeellisen. Joo, tosiaankin tää menee rareks, että kannattaa ostaa, jos tää klassi vaikutti mukavalta. No, mä en nyt sano, että kannattaa ostaa vai ei. Mun mielipide on varmaan tullut selväksi siitä tästä klassista jo. Ei oo mitään ihmeellistä tässä klassissa sillä lailla farmaamisen suhteen tai bossoolomisen. Uniikki autoatakki, siinä se kaikki oikeastaan sitten onkin. Uniikit noin, uniikit animaatiot. No, varmasti Rare Collectorille on ihan hieno klassi, mutta ei kaikkia välttämättä kiinnosta. No mutta tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Korel kuittaa taas tässä. Nähdään sitten seuraavalla kerralla, kun videomateriaalia tulee. Niin sanotusti voisi sanoa tulee. Tai sitten kun keksin tai jaksan oikeasti tehdä jostain aiheesta oikein video. Niin kuin nyt esimerkiksi tämä klassi. Morjes!